Ai joo! Mikä toi on? Puhelin. Ei olla vaniljat housuissa. Näin on. Mä en tiedä, jätinkö mä sen... Sampe syö. Sampe autoon sen. Jätinkö mä sen sun autoon sen vesipullon? Ei mun tyhjä vesipullon. Tyhmyydestä kärsi. Tää loppu olisi lahja vähän selkeämpi vielä jotenkin. Tulisin ehkä vähän semmoista... Katsotaan ajan kanssa. Epäjohdon mukaista. Joo, jätetään mun. Siis mitä? Mä en pitää mun valta. Tää on vähän erilainen tää rakennus tossa, mutta anyway, tästä lähteestä kun lähtee. I'm not coming home with the kids. They shouldn't transform me. You've confused me with my former self. You've confused me with the man I used to. Mikä on vitun hyvä sovari? Niin on tää näin. Tästä menee kertsiin niin vitun kiivaisesti. Kyllä tää voisi tehdä äijäkuorolla tämän koko pitun kertsi. Okei. Okay. Animais! Episode of glory that will answer artificial life! Verisilmä purska. Paha keisari syö pään. Eskblöt. Ootas, mä kuuntelen tosta vähän. Ootas. Vittu, mikä tuplapasarimonsteri tuolla yläkerrassa. Sä mennä katkaisen sen toinen jalka. Sulla ei siideriäkin jo ollenkaan. En oo vielä avannut. Hullu. Mä oon juonut jo kaikki melkein. Onneksi sulla on... Mä ajattelin tän biisin jälkeen avata ja vetää toisen pikku pierus. Joo, ota uudestaan vielä. Siinä veistuskinissä on kestä muuten vaan vetämistä. Niin no. Mä mietin, että pitäisi se ottaa tosiaan tähän nyt pikku nousukännissä, niin pistetään tähän. Niin, jos lähtee, se on aika varmaan, vois kuvitella, että joku pahimmista. Ei mulle noin nopeet on vaikeita yleensä. Niitä mä oon tottunut vetää. Noni. Mitäs me täällä tehdään? Äidetään soo. Tai siis yritetään. Yritettiin. Tultiinko tän äänittää vai tultiin? Tultiin, kai me. Mennäänkö? Joo, mennäänkö. Vittu sorma. Kyllä. Se oli aika hyvä. Se on niinku kokonaisuus. Kyllä.
Heti kun kamera pyörii, niin rupeaa toimii. Homma toimii. Onneksi on tämmönen itteensä soittava kitara. Tämä on semmonen spesiaali batteri, että se alkaa niinku soittaa niitä automaattipianoja. Look my, no hands. It's good song, yeah, it's good song, I is excited about song. It make me feel warm inside. Nyee! Minkään tuli kipeä? Pää! Kyrpäreikä. Kuuliko mikä vitun lempinimi se on? Kyrpäreikä. Se on Keijalle ja sopiva lempinimi. Keijo. Mä puhun sulle. Niin vaan. Sä oot kans yks kyrpäreikä. Keijo, sä oot tommonen saatana... Sä oot Keijo cockholster. Sä oot tommonen musta spiritin mikki vittu. Japi on niin kovasti ton kameran kanssa mun naama edestä, mä en pysty äänittämään. Kokeillaan. Mä luulen, että toi riittää. Kannattaako sun dokumentoida tämmöstä, kun äijät tekee vittu tilkkutäkkiä ihan vitun kympillä? Kuulostaa paljon paremmalta kuin eilen. On se. Sillä Pekko on jotain hauskaa. Tää jää edelleen. Haluaa joo, enemmän tehoja ja se as vielä niinku pitempään. We were locked and took him away. What's been given to us? Eikö häiritty yhtään? Ei. Ei yhtään. Ihan perus se. Voin se periaatteessa lähteä vähän lahempaan. Tulee vaan noin iskut tälle. Misery prevails! Yes. Hei, tota noin, niin Japi, yksi sana olis vielä. Fudge. Fudge. Toffeeta siellä lopussa. Oi, oi, oi. Tää on kyllä jopa sovitettu homma. On. Sori, mä olin vielä vähän helvetisti myöhässä, että Samper pääsi nauraa, niin mä rupeen.
Pipa lensi. Mitäs Keijo yläkänä meni? Aika innovatiivista tuollaista. Pikkusen tulee joku vanha jenkin yläkänti mieleen, en tiedä mikä. Ja sellainen urheiluruutumainen, kuitenkin sellainen reipas ja hommat menee eteenpäin. Ja Hommat menee eteenpäin. Ja mun mielestä on myös kauhean kiva, ettei ole liikaa mollisointuja. Tässäkin ei ole muuta olekaan. Tässä on pöymiltä yläkerran. On siellä tosi mielestä hyvää meininkiä. Ei vituta koskaan kuunnella. Ei ole koskaan vituttanut. Vaikka ne on täällä joka päivä soittamassa. Oikeastaan syvästi. Vähän kusella. Raivo kusella. Samalla. Lunta naamalla. Mä voin tehdä tätä levyä tälläin! Siinä se menee. Viimeinen biisi lataan vastaan.